Joo, terve. Tosiaan venäläisville Otavan opistolta ja en tiedä miten hyvin mut tunnetaan täällä, mutta on tosiaan varmaan tässä setissä se vapaa sivistystyön edustaja ja jonkinlainen ehkä myöskin henkilökohtainen ainoastaan työn läpi, niin elämäntehtävä on auttaa ihmisiä löytää omaa ääniä tai yksilöitä ja ryhmiä. Toimin kaikenlaisessa sellaisessa kentässä niin demokratia kuin oppilaitosmaailmankin kanssa. Ja kun on tätä päivää aika paljon tässä, niin toimin myöskin opetushallituksen oppimisympäristöhankkeiden sosiaalisen median koordinaattorina. Niin paljon kuin mä halusin olla Jyrki Kasvin kanssa samaa mieltä, että sosiaalinen media on mennyt 2 vuodessa läpi, niin ikävä kyllä mä joudun olla eri mieltä ihan kokemusperäisesti. Että jos Anne Ronkaan kanssa on 5 vai 6 vuotta ollaan saarnattu, niin kuin moni muukin meistä, niin kentällä tästä puhunut. Ja todella toivotaan, että se menee läpi. Ja tässä 1,5 vuotta sitten tein yhden survey-tutkimuksen, missä kyseltiin sosiaalisen median käyttöä niin näiltä lapsilta kuin aikuisilta, vähän vanhemmiltakin. Ja se on toi Kasvin väite on silleen totta, että viihdekäytössä omassa elämässä me käytetään sosiaalista mediaa. 70-80% ihmistä käyttää näitä välineitä ihan luonnostaan. Sitten kun kysytään lapsilta unelmia, että miten ne voi käyttää tietoja ja viestintätekniikkaa opetuksessa, niin nyt lakkaa unelmat. Mä en tiedä, meidän koulujärjestelmä on tehnyt ilmeisesti tehokasta työtä siinä. Eli ne ei näe sitä, että miten ne vois käyttää niitä, millä ne viestii normaalisti niin kuin kavereiden kanssa. Ne ei keksi mitään yhtä sille, mitä se voisi liittyä oppimiseen. Tai anteeksi, kouluelämään. Ne on 2 eri asiaa välillä. Ikävä kyllä. Ja tämä Teemu Leinosen vetämä tämä matka ulos täältä mustalta keskiajalta jonnekin. Ollaanko me nyt valistuksen ajassa itse asiassa nyt vielä, mutta niin kuvastaa sitä muutoksen vauhtia. Ja mä olen huolissaan siitä, että miten tämä niin kuin tämän tietotekniikan luoma uusi toimintaympäristö on meille niin vieras. Siis niin kuin, me ollaan, jos otetaan niin kuin tällaisia kärjestettyjä esimerkkejä, että nämä botit, joita esimerkiksi netissä myllään, niin jos me ajateltaisiin tässä reaalimaailmassa samalla logiikalla, meillä olisi täällä tällaisia jotain robotteja, jotka käy niin sotkea seiniä ja rikkomassa paikkoja. Jotkut niin huvikseen rakentaisivat niitä, mutta, mutta verkossa näin tehdään. Ja se näkyy myöskin sitten koulun arjessa. Että, tiedä, kuinka moni on kuullut sellaisen vaatimuksen, että oppilaitos vaatii, että tämä opettajien käyttämä, opiskelijoiden käyttämä kirjoitusväline pitää olla niin kuin integroitu talon tietojärjestelmään. Ennen koulussa pärjättiin tällaisilla. Kukaan ei ole vaatinut, että tämä integroidaan koulun järjestelmään tämä laite. Mutta jostain hemmetin syystä meillä on semmoinen uusi järki tuolla, joka on täysin irti tästä maailmasta, missä me muuten toimitaan. Ja sama koskee, että me ei voida viedä niitä lapsia sinne tai nuoria sinne avoimeen verkkoon toimimaan. Mutta samaan aikaan me voidaan pistää ne kaupungille tekemään oppimistehtävää. Et meillä on joku aivan toinen järki siinä tuossa maailmassa. Ja sama meno jatkuu. Kaikkein vaarallisin pedofiili on se, joka on verkossa. Ei se, joka siinä kaupungin osassa tai kylällä. Vaan se on pelottavaa. Ja siltä me suojaudutaan. Me haetaan sitä pienintä yhteistä nimittäin ja mennään poteroon ja pelätään. Ja siitä mä oon huolissaan. Mun yksi sellainen, itselle aika järisyttävä kokemus oli yksi Nonaka Takeuchin 2-päiväinen workshopi tuolla Aalto-yliopistossa. Mä en tiedä, tunnetteko on tällainen BA-menetelmän kehittää, tehnyt semmoisen SEKI-mallin, jolla organisaatiot voi kehittää toisaalta omaa niin kuin hiljaisen tiedon näkyväksi tekemistä, mutta myöskin tietynlainen organisaatio-oppimisen väline, menetelmä. Paikalla oli semmoinen 100 ihmistä. Se oli yritystä ja kaupunkien johtoa ja tutkijoita ja tällaista. Ja, pirun fiksua porukkaa, kokenutta, älykästä ihmistä, porukkaa täynnä. Mutta tehtiin sitten sen jengen kanssa toisena päivänä yksi tämmöinen tehtävä, missä tätä Nonakan SEKI-mallia piti soveltaa sille, että miten me otettaisiin tieto- ja viestintätekniikka tähän homman mukaan. Niin, mulla se oli niin kuin yksi semmoinen kirkastumisen hetki, että mä tajusin, että niin kuin, mä puhun tässä niin kuin vajaan 10 mitä siinä me pöydässä oli niin kuin ihmisen kanssa. Mä olen vakuuttunut heidän älykkyydestä, heidän kokemuksista ja kaikesta sitä, että
ne on hienoja ihmisiä, mutta niillä ei ole minkälaisia malleja tai niin kuin keinoja edes ajatella tätä teemaa. Eli ne ei ollut sosiaalisen median tai muun hyödyntäjä tosiaan. Elikkä mulle se kirkastui silleen niin kuin hyvänä esimerkkinä siitä, että niin kuin se, mikä murros meillä on käynnissä. Että mä oon kärjistänyt se esimerkkiä tästä, että se yhteiskunta, mistä tässä joku mainitsikin, että ollaan synnytty siellä maalaisyhteiskunnassa, niin tavallaan on ollut tämmöinen yhteiskunta, missä on tämmöinen vaikka afrikkalainen kylä. Tämä yhteisö ja siellä eläminen vaatii tietynlaista viisautta ja paljon taitoa ja kokemusta. Ja mä väitän, että minä mukaan lukien suuri osa meistä ei tuolla eläs vuotta, koska meiltä puuttuu semmoinen systeeminen ymmärrys, käsitys niistä kausaliteeteista, mitä meidän pitää noudattaa siellä. Me ollaan niin kuin synnytty ja me myöskin peilaillaan ja ehkä vähän arvotetaan siitä sitä. Samaan aikaan meillä on niin kuin parissakymmenessä vuodessa noussut joku tämmöinen toinen työyhteisö, joka voisi olla tämmöinen vaikka joku miljoona kaupunki, jossa on miljoonia ihmisiä ja palvelut rakentuu toisella tavalla. Se afrikkalaisen kylän kaveri, niin sille voisi olla esimerkiksi kauppareissu aikamoinen elämys. Ja voi olla, että aika monia asia ei onnistu. Mutta tuolta, suoraan tuolta maalaskylästä, niin me ei osata niin kuin reflektoida tai rakentaa tätä toista maata. Ja mä oon huolissaan siitä, että nämä johtajat ei pysty näkemään tätä linkkiä. Ja mä väitänkin tosiaan, että yksi semmoinen iso juttu on se, että meidän toimintaympäristö vaikuttaa niin ei ainoastaan meidän taitoihin, mutta myöskin meidän ajatteluun. Ja miten me autetaan ihmisiä tänne yli? Että meidän lapset, ne on assimiloinut tänne. Me luettiin täällä sanomalla, että lattialla katsottiin kirja, niin ne käyttää aikaa, että ne osaa. Mutta meidän sukupuolella on sille idea, kun olet mennyt tänne tyrsti duunissa. Ja aika monta ihmistä pitää ottaa tänne yli. Ja mä pidin tuosta, mitä Eija kuvasi tuossa avauksessa IT-kouluttajien niin kuin tästä jutusta, että niin kuin pyritään hakemaan uudenlaisia pedagogisia malleja ja tällaisia. Se on varmaan oikea tie. Mutta ikävä kyllä, niin jos verrataan tähän maalaiskunnan toimintaan, mitä niin kuin yllättävän monesti vieläkin IT-koulutus on tässä maassa, niin se on vähän sama kuin opetettaisiin vaikka viikatteikä, mitä se kuljettaa. Me pitäisi varmaan päästä pikkasen syvemmälle siinä, että miten niin kuin annetaan ihmiselle systeeminen kuva siitä toimintaympäristössä, missä se on. Ja miten se on niin kuin tavallaan rakentanut tämän vanhan maailman päälle. Ja mä uskon, että se IT-koulutus ei todellakaan ole enää pelkästään tekniikkaa. IT on musta, niin en tiedä kukaan niin kauaskantoisen nimen sille keksinyt, mutta se voisi olla yhtä hyvin myöskin ihmisteknologiaa. Eli tässä me autetaan ihmisiä kohtaa toisiaan, eli tämä interaktioteknologia. Mua kiinnostaa tietää, että mitä seuraavat 10 vuotta tämä porukka, niin mihin suuntaan näistä IT-tä vie, millaisella menetelmällä ja miten me autetaan nämä ihmiset kokemuksellisesti ottaa suhteen tähän hommaan. Mä väitän, että tähän toiseen ympäristöön sä et opi toimimaan suurkaupungissa ennen kuin sä oot ollut siellä suurkaupungissa ja ollut siellä kädet, käynyt siellä kaupassa. Miten me saadaan ne meidän johtajat sinne? Elikkä mun haaste on, mä väitän, että tämä IT on muuttanut pysyvästi meidän toimintaympäristöä. Eli että mikä on se oikeastaan se keskeinen juttu, mitä oikeasti pitää kouluttaa. Mä voin vielä sanoa, että mä väitän, että se ei ole ne välineet. Ne on niitä perustaitoja. Se on sitä viikatteen heiluttamista tai jotain muuta vaan. Tämä antaa jotakin vähän syvempiä eväitä ihmiselle toimia tässä ympäristössä. Kiitos.